Olemme Filadelfian seurakunnan kohdalla menossa. Ja jos nyt tätä historiallista tulkintaa seuraamme, niin Filadelfian aika käsittää tämän niin sanotun herätyskristillisen ajan. Nämä nyt ovat semmoisia likiarvoja, nämä vuosiluvut vuodesta 1750 vuoteen 1950. Niin kuin mainitsin, minä jättäisin mielelläni nämä jälkimmäiset luvut kokonaan pois. Esimerkiksi Sardes on vuodesta 1517, mutta Sardes jatkuu uskonpuhdistuskirkkona Jeesuksen tulemukseen asti. 1750-luvun tienoilla alkoivat suuret herätykset. Ne alkoivat jo aikaisemmin. Amerikan suuri herätys oli 1720- ja 30-luvulla. 30-luvulla alkoi metodismi Euroopassa ja Mannermaalla, Euroopan Mannermaalla herrnhutilaisuus vielä vähän aikaisemmin. Mutta sen voidaan noin suurin piirtein kirjata 1750. Siitä alkoivat suuret herätykset. Ja kyllä tätä Filadelfian seurakunnan aikaa voidaan hyvin soveltaa tähän evankeliseen herätyskristillisyyteen. Tässä sanotaan tässä esittelyssä Filadelfian seurakunnan enkelille kirjoita. Näin sanoo pyhä totinen, jolla on Daavidin avain. Pyhä. Pyhitysliikkeet olivat hyvin leimaa antavia tälle herätyskristilliselle kaudelle. Ne varsinaisesti alkoivat 1800-luvulla, mutta juontavat juurensa metodistiherätyksestä. Metodismissa oli voimakas pyhityskorostus. Onko teistä joku sattunut lukemaan sellaista kirjaa kuin Herätyksen historia? Ei ole kukaan. Ajaa, on joku. No niin. En minä nyt tietenkään uskalla oikein voimakkaasti suositella, mutta kehottaisin nyt kuitenkin kriittisessä mielessä joskus katselemaan. En nimittäin pyrkinyt siinä kirjassa ainoastaan tuollaiseen historialliseen kerrontaan, vaan se on tarkoitettu myöskin opetuskirjaksi. Oppisimme menneen ajan virheistä ja hyvistä puolista ja osaisimme käyttää nyt hetken oikein. Tietysti minulla on erikoisesti tämä fariseuksen vaara. Fariseukset arvasivat menneen ajan oikein. He sanoivat, että jos olisimme eläneet isiemme päivinä, niin emme olisi tappaneet näitä profeettoja. Ja sitten heillä oli oikea usko tulevaisuuteen. He uskoivat vanhuskasten ja väärään ylösnousemukseen. Mutta Jeesus sanoi, että miksi ette arvaa tätä hetkeä? On helpompi arvata tulevakin kehitys ja arvostella menneisyyttä, kuin käyttää oikein nyt hetkiä. Minä olen paininut historiassa ja sitten nyt puhun ilmestyskirjasta ja miten käynee tämän hetken. Mutta joka tapauksessa tähän herätyskristillisyyteen liittyi voimakas pyhitysvirtaus. Tosin se joskus kiristyi ja kaavoittui sellaiseksi lainalaiseksi pyhitysvaatimukseksi, jolta puuttui voima. Mutta helluntaiherätys toi sitten tämän voimapuolenkin esille ja se on nyt levinnyt kaikkiin herätyskristillisiin piireihin. Tätä sanaa herätyskristillisyys ei ole Raamatussa, se on historian tuottama sana. Sitten tästä sanotaan totinen. Tämä totinen Raamatun kielen käytössä ei tarkoita siis mitään semmoista haudan vakavaa. Ei vakava totinen, vaan tämä nimi totinen kuvaa jumaluuden muuttumatonta hyvyyttä ja laupeutta ja kaikki valtaa. Siis totinen kuvaa muuttumatonta Jumalaa. Hän ei ole ailahtelevainen, vaan vakava siinä mielessä, että hänen hyvyytensä on muuttumaton ja laupeutensa on muuttumaton. Herätykset seurasivat herätyksen Jumalan jalanjäljissä. Daavidin avain. Daavid avasi monien valtakuntien ovet ja Herralla Jeesuksella on Daavidin avain. Ja hänkin on avannut oven Filadelfia-seurakunnalle ja hän on avannut muun muassa oven työhön. Tämä on yksi ovi, joka on avattu Filadelfia-seurakunnan aikana, ovi herätyksiin. Paavali puhuu, miten hänelle on auennut ovi hedelmälliseen työhön ensimmäisen korinttolaiskirjeen 16. luvussa.
Tänä aikana aukesi myöskin sanan ovi. Paavali rukoilee, että hänellekin aukeaisi sanan ovi. Ja herätyskristillisenä aikana kaikki totuudet, jotka ovat olleet kyllä vuosisatojen ajan käytössä, eivät ne ole koskaan olleet haudattuina, ei mikään niistäkään totuuksista, joita mekin noudatamme. Ei seurakuntatotuus, ei kastetotuus, eikä Pyhän Hengen kastetotuus. Mutta yleiseen tietoisuuteen nämä totuudet ovat tulleet tänä herätyskristillisenä aikana, Filadelfia-seurakunnan aikana. Ja vieläpä juutalaisherätystä on. Annetaan saatanan synagogasta niitä, jotka sanovat olevansa juutalaisia, eivätkä ole. Juutalaistenkin keskuudessa on tänä aikana herätystä. Voima on tosi vähäinen, vaikka nykyään on virtaa ja on voimaa. Ja vielä virtaa enemmän tavoitellaan ja pyydetään. Niin verrattuna alkuseurakunnan voimaan täytyy sanoa, että voimasi on vähäinen. Tänään ei vielä varjo paranna ja monta muuta ihmettä, niin luonnollista ihmettä, kun alkuseurakunnan aikana tapahtui, jää tapahtumatta. Ihmeitä tapahtuu, kiitämme siitä Jumalaa, mutta verrattuna alkuseurakunnan voimaan voima on sittenkin vielä vähäinen. En tiedä mitä on edessä, mutta ainakin se mitä tähän asti on ollut. Sitten tämän seurakunnan aikana on otettu sanasta vaari ja tunnustettu Jeesuksen nimeä. Sinä olet ottanut minun sanastani vaarin, sanotaan jakeessa 10. Ja sitten niin, ja minä myös otan sinusta vaarin. Jumalan sana on ollut erikoisessa arvossa näinä herätyskristillisinä aikoina kaikissa piireissä, joissa on ollut uudesti syntyneitä. Ja vielä tänäkin päivänä niissä seurakunnissa, joissa otetaan Jumalan sanasta ja myöskin kärsivällisyyden sanasta vainojen vaikeuksien keskellä vaarin, on herätystä. Ja niinpä mielestäni tämä Filadelfia-seurakunnan aika kuvaa lopun ajan elävää herätyskristillisyyttä. Ja nämä seurakuntien ajan jaksot eivät pääty kuin seinään, eikä toinen ala siitä, mihin toinen loppuu, vaan nämä ovat vähän niin kuin näin päällekkäin. Tästä alkaa toinen ja toisen aika vielä jatkuu ja monien aika jatkuu Jeesuksen tulemukseen saakka. Myöskin ovi ylösottoon on auki tämän seurakunnan aikana. Koska sinä olet ottanut minun kärsivällisyyteni sanasta vaarin, niin minä myös otan sinusta vaarin ja pelastan sinut koetuksen hetkestä. Tämä koetuksen hetki viitannee niin sanottuun vaivan aikaan. Se tulee yli koko maan piirin. Seurakunta on aina ollut koetuksessa jollakin puolella maailmaa. Mutta tämä koetuksen hetki on oleva yli koko maan piirin. Siis tähän asti ei ole ollut vielä näin laajaa koetuksen hetkiä. Mitä tulee tähän herätystyöhön ja herätyskristillisyyteen, niin työmenetelmät ovat aina muuttuneet ja niiden tuleekin muuttua. Me emme saa vanhurskauttaa jotakin tiettyä työmenetelmää. Jos ihmisillä on tänä päivänä ula vastaanotin, niin myöskin lähetykset tulee olla ula aalloilla. Ja jos heillä on toisena aikana toisenlainen vastaanotin, niin lähetyksen aaltopituutta täytyy vaihtaa. Pääasia, että saavutamme ihmiset evankeliumin sanomaa muuttamatta, siis ydintä muuttamatta. Ja niinpä tämä Filadelfian aika on ollut herätyskristillistä aikaa. Jos joku yksityinen kirkkokunta on sammunut, niin Jumala on nostanut tilalle toisen, mutta herätys on aina jatkunut. Ja loppulupaus on, minä tulen pian. Tämä seurakunta on maan päällä Jeesuksen tullessa. Ja ovi uuteen Jerusalemiinkin on auki. Minä teen pylväksi Jumalani temppeliin, eikä hän koskaan enää lähde sieltä ulos. Tämä viittaa, tämä pylväs vanhimpaan, tämä seurakunta saa vanhimman aseman uudessa Jerusalemissa ja siellä temppelissä. Voittajaan, jokaiseen yksilöön kirjoitetaan 3 nimeä. Jumalani nimen, Jumalan kaupungin nimen
siis uuden Jerusalemin asukas, ja oman uuden nimeni on Jeesuksen oma. Seuraava seurakunta on Laodikea, nimi merkinnee kansan oikeus. Ja jos minä nyt sovellan tätä samaa systeemiä, niin tämä kuvannee sammuneita herätysliikkeitä. Sardeen seurakunta kuvasi kuolleita uskonpuhdistuskirkkoja. Sitä edellinen seurakunta, Tyatira, kuvaa katolista kirkkoa. Tämä on ensimmäinen, joka on olemassa Jeesuksen tullessa, jolle sanotaan minä tulen. Sardeelle sanotaan minä tulen, koska uskonpuhdistuskirkot ovat maan päällä. Filadelfialle sanotaan minä tulen, koska elävä herätyskristillisyys on maan päällä. Suomeksi se on kansan oikeus. On ainakin yksi käännös. Minä en ole näitä tarkistanut. Minä en osaa kreikkaa kuin sen verran, että sanakirjan avulla nyt pystyn jotenkuten jonkun asian aina tarkistamaan, mutta en ole tätä sitten tullut. Veljesrakkaus. Ja Laodikea kuvannee sammuneita herätyksiä, siis herätyskristillisiä ryhmiä. Seurakunta ei ole kansanvalta. Jos se olisi kansanvalta, niin se johtaisi anarkiaan. Jos jokainen johtaa, niin tuloksena on anarkia. Mistään ei tule mitään, voimat hajaantuvat ja tulee työkyvyttömyys. Mutta ei seurakunta ole ihmisjohtoinenkaan, vaan Jumala johtaa siihen armoittamiensa ja valitsemiensa johtajien kautta. Nyt tämä esittely kuvaa hyvin tämän seurakunnan tilaa. Tällekin sanotaan totinen, se uskollinen ja totinen todistaja. Jumala on tätäkin seurakuntaa kohtaan muuttumaton, mutta tämä seurakunta on muuttanut pois oikealta paikaltansa. Sitten sanotaan Jumalan luomakunnan alku. Se uskollinen ja totinen todistaja. Vielä palaisin tähän sanaan. Tässä seurakunnassa ei ole enää todistusta. Tämä seurakunta ei ole todistava seurakunta. Liberaaliteologia on hapattanut tämän seurakunnan. Liberaaliteologit eivät itse sano itseään liberaaliteologiksi. He kutsuvat itseään historialliskriittiseksi ja pitävät kiinni tieteellisestä Raamatun näkemyksestä. Mutta heidän tulkintansa ei ole sen kummemmin historiallista, eikä se ole puhtaasti kriittistäkään, sillä he eivät arvostele näitä omia perusteita ja asenteita. Eikä se ole tieteellinenkään, sillä tieteen menetelmät ovat rajoitettuja. Niin tieteen menetelmin ei voida todistaa Jumalasta, ei sitä eikä tätä, eikä myöskään muista hengellisistä asioista, jotka ovat ulkopuolella meidän aistihavaintojemme. Ne ovat enemmän olettamuksia. Sitten he käyttävät sanaa älyllinen rehellisyys, mutta siinä tapauksessa ihmisjärki korotetaan ylimmäksi auktoriteetiksi. Ja totuushan on, että jos me emme nöyry, niin sielun vihollinen käyttää pimentynyttä ymmärrystä. Ja näin, kun pimentyneestä ihmisjärjestä tehdään ylin auktoriteetti, mennään harhaan. Mitä se hyväksyy on oikein, mitä se ei ymmärrä, se ei voi olla totta. Ja näin kielletään ihme, kielletään muun muassa Jumalan sanan, tai siis sanan jumalallinen inspiraatio. Ja näin hämätään sanakäänteillä. Ei tämä ole mitään tieteellistä eikä älyllistä rehellisyyttä. Tässä seurakunnassa ei ollut enää todistusta. Tästä oli lähtenyt Jumalan sana pois ja todistusvoima. Myöskin tuo sana Jumalan luomakunnan alku viittaa tämän seurakunnan tilaa. Täytyy mennä ihan alkeisiin. Ei ollut enää uskoa luojaan, vaan evoluutio, kehitysoppi on tullut luoja uskon tilalle. Puuttui perustuskin. Minulla ei ole nyt sitä lehtileikettä mukana, jossa piispa Aimo T. Nikolainen sanoi, että asettuu puolustamaan evoluutiota, niin sanottua kreationismia vastaan, luomisuskoa vastaan.
mutta siinäkin käytetään hämääviä sanankäänteitä, eihän siinä puolusteta mitään siis tuommoista kuollutta raamattukäsitystä, vaan siinähän soditaan siis luoja Jumalaa vastaan. Nyt tässä Jeesus Kristus on Jumalan luomakunnan alku, ei siis ensiksi luotu, vaan hän, joka alkoi luoda. Hän on siinä mielessä alku. Jehovan todistajat sotkevat tämän, että hänet on ensiksi luotu, mutta hän on Jumalan luomakunnan alku siinä mielessä, että hän alkoi luoda. Tämän seurakunnan oli vallannut kehitysoppi, oli hyväksytty tämä evoluutio. Tämä nyt ovat tietysti tuollaisia sovellutuksia, mutta kun ajattelemme tätä historiallista tulkintaa, niin tänä aikana monissa entisissä herätyskristillisissä piireissä näin on tapahtunut. Baptistit olivat suuri herätysliike vuosisatoja. Nyt heidän piireissään on nimenomaan tällaista kristillisyyttä. Metodistit olivat suuri herätysliike. Tämä on suurelta osalta sammunut. Tosi viime vuosina he ovat avanneet ovensa, samoin kuin jopa etelän baptistit ovat avanneet ovensa tälle karismaattisuudelle. Ja se voi tietysti elvyttää. Tälle seurakunnalle annetaan moite. Olet penseä. Meidän on ymmärrettävä sana penseä oikein. Joskus me sotkemme väsyneen ja penseän. Väsynyt ihminen, joka ei jaksa syttyä mihinkään, eikä saa mitään, ei sanasta eikä kokouksesta, usein tuomitsee itsensä penseäksi ja pitää itseään niiden oksennettavien joukossa olevana. Mutta penseä on ihminen, joka sanoo, minä olen rikas, enkä mitään tarvitse. Sen sijaan ihminen, joka itse tuntee, että hän on viheliäinen, kurja, köyhä, sokea ja alaston, ei hän ole penseä, vaan hän on epäonnistunut tai väsynyt, voimaton tai jotakin muuta. Ja Herralla on häntä varten varattuna uudistus, uusi armo, uusi voima. Meidän pitää lukea sanaa niin kuin Jumala luettaa, eikä niin kuin Piru luettaa. Paholainen luetti Jeesuksellekin sillä tavalla, että käänsi psalmin kohdan merkityksen päinvastaiseksi ja jätti oleelliset kaksi sanaa pois. Tällä tavalla luettaa paholainen. Mutta kun Jumalan henki luettaa, niin silloin tulee kokonaisuus huomioon ja silloin tajutaan sen sanan kohdan varsinainen merkitys. Tälle seurakunnalle annetaan tai luvataan todellista rikkautta, ja todellinen rikkaus on koeteltu usko, valkeat vaatteet, eli vanhurskaus ja pyhitys, silmävoide, eli pyhä henki. Nämä ovat todellisia hengellisiä aarteita. Koeteltu usko, koettelematon usko ei peri taivasta, sillä silloin saatana saattaisi syyttää Jumalaa, että sinä olet ostanut ihmiset koettelemattomalla mukavalla elämällä. Jumala sallii koeteltavan, ja koeteltu usko on aarre, se on kuin kulta. Vanhurskaus ja pyhitys ovat aarteemme, ja pyhä henki on silmävoiteemme, tai siis vaatteemme. Jeesus rakasti tätä seurakuntaa, vaikka oli seurakunnan ulkopuolella. Jakeessa 19 hän sanoo, kaikkia niitä, joita minä pidän rakkaina, minä nuhtelen ja kuritan. Hän edelleen rakasti tätä seurakuntaa, vaikka hän oli jo seurakunnan ulkopuolella, mutta hän kolkutti tämän seurakunnan ovelle. Emme mekään saa hyljätä liberaaliteologia ja muita järkeisoppisia ja uskoisia sen perusteella, että he niin ajattelevat ja uskovat. Heilläkin on silti sydän, joka saattaa kaivata pelastusta. Me saatamme suuressa ennakkoluuloisuudessamme sysätä jonkun ihmisryhmän kokonaan armon ulkopuolelle, emmekä edes tarjoa armoa. Paavalikin väitteli siellä Areopaagilla kaikkien viisaiden ja oppineiden kanssa. Ei tosi monta uskonut, mutta joku uskoi. Sitten, no niin, eipä tästä tämän enempää. Historiallisesti ajateltuna tämä kuvannee suuria herätysliikkeitä, jotka ovat sammuneet. Niin kuin sanoin, minä nyt olen seurannut jonkun verran tätä historiallistakin tulkintaa, mutta samalla tämä kuvaa seurakuntaa kaikkina aikoina. Tänäkin päivänä on seurakuntia, jotka ovat kuin Smyrna vainoissa. On seurakuntia, joissa on nimi,
että elät, mutta on kuollut, on veljesrakkaudessa eläviä, herätyksessä eläviä Filadelfian seurakunnan kaltaisia ja on Laodikian kaltaisia. Näin on jopa helluntai-seurakunnissa. Että tämä on yhtä aikaa, mutta sitten tämä kuvannee myöskin näitä perättäisiä historiallisia vaiheita. Ja sitten seurakunnan historia päättynee tähän, jolla on korva se kuukoo, mitä henki seurakunnille sanoo. Tämän jälkeen ei mainita tätä sanaa. Ja siitä on tehty muun muassa se johtopäätös, että seurakunnan historia maan päällä päättyy tähän. Seurakunta otetaan tämän jälkeen ylös. Ja nyt täytyy sitten vähän käsitellä tätä asiaa. Ensiksikin on otettava huomioon vanhan testamentin profeetioiden luonne. Vanhan testamentin profeetat näkivät kukkulat, mutta he eivät nähneet niiden väliin jäävää laaksoa. He näkivät Golgatan kukkulan Jeesuksen kärsivänä. He näkivät Öljymäen, kun Jeesus saapuu kuninkaana. Mutta he eivät nähneet näiden kahden kukkulan väliin jäävää seurakuntatalouskautta, seurakunnan laaksoa. Vaan tämä oli heille salaisuus. Ja siitä syystä me emme löydä vanhan testamentin profetioista kaikkia seurakuntatalouskauden sotia ja kuninkaita. Siellä ei ole ennustettu Kekkosta, vaikka 60-luvun alussa joku niin selitti. Emmekä me löydä sieltä Suomen miehitystäkään, emmekä mitään monta muutakaan seurakuntatalouskauden sotaa. Emme Hitleriä, emme Stalinia, emme Napoleonia. Muuta kuin siinä mielessä, että Jumala lähettää Israelille monta metsästäjää ja monta kalastajaa, jotka kehittävät tai ajavat näitä juutalaisia maahansa. Ovat välivaiheina niin kuin pinnan alla tapahtuvan liikehdinnän voimina, jota kautta Jumala sitten toteuttaa suunnitelmiaan. Vanhassa testamentissa ei sen tähden ole, eivät nämä pohjan kuninkaat ja muut, vaikka me niin mielellämme tänne Pohjolaan heidät sijoittaisimme nyt jo, niin eivät ne ole mitään seurakuntatalouskauden aikaisia hallitsijoita, vaan ne viittaavat johonkin muuhun aikakauteen. Vanhassa testamentissa ei ole myöskään ennustettu seurakunnan ylöstempaamista muuta kuin kätkettynä esikuvallisena profetiana. Nämä asiat on puhuttu tarkemmin Uudessa testamentissa. Ja meidän pitäisi sitten nyt koittaa tutkia, missä vaiheessa seurakunta temmataan ylös. Ensiksi ne kohdat, jotka puoltavat seurakunnan ylöstempaamista vaivan ajan jälkeen. Niin kuin mainitsin, tässä on useita näkökantoja. Toiset sanovat, että seurakunta temmataan ylös ennen vaivan aikaa. Toiset vaivan ajan puolivälissä, ja muutama harva, muun muassa muistaakseni Uuras Saarnivaara, että tämä tapahtuu vaivan ajan jälkeen. Henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että seurakunta ei missään tapauksessa temmata ylös vaivan ajan puolivälissä. Sitä ei puoltane suoranaisesti mikään Raamatun kohta. Se tapahtuu joko ennen tai jälkeen, mutta mieluummin ennen. Matteuksen evankeliumin 24. luku ja 31. jae on yksi Raamatun kohta, josta äkkipäätä lukemalla voitaisiin tulla siihen tulokseen, että seurakunta temmataan ylös vaivan ajan jälkeen. Matteus 24. Tässähän puhutaan edellä jae 28, missä raatoon sinne kotkat kokoontuvat, ja tämä viitannee Harmagedonin taisteluun. Ja nyt tämän mukaan sitten ihmisen poika tulee, salama leimahtaa, ja hän lähettää enkelinsä, joka kokoaa hänen valittunsa neljältä ilmalta. Kuitenkin tätä Raamatun kohtaa lukiessamme on ensiksi muistettava, että tällöin seurakuntasalaisuus oli vielä kätketty asia, sitä ei oltu vielä ilmoitettu.
Ja niinpä Jeesus ei puhu tässä varsinaisesta seurakunnasta. Ja tämä hänen tulemuksensa, yleensä kun hän puhuu evankeliumeissa tulemuksesta, hän puhuu siitä tulemuksesta, kun hän tulee tänne Öljymäelle kukistamaan antikristuksen. Siis tästä tulemuksestaan. Kun hän tulee Öljymäelle, astuu alas Öljymäelle ja Öljymäki halkeaa kahtia ja hän kukistaa antikristuksen sotajoukot. Tämä täytyy muistaa ensiksi. No just minä tulen siihen. Tämä sana, tämä hänen valittunsa tarkoittaa israelaisia. Tämän vahvistaa Jesaja 27:12. Jesajan kirja 27:12. Täällä sanotaan nimittäin näin. Sinä päivänä Herra karistaa hedelmät maahan, Eufrat virrasta aina Egyptin puroon asti, ja teidät te israelilaiset poimitaan talteen yksitellen. Tätä tarkoittanee tämä Jeesuksen sana, he kokoavat hänen valittunsa neljältä ilmalta. Siis tämä hänen valittunsa viitannee israelilaisiin. Teidät te israelilaiset poimitaan talteen yksitellen. Tämä tapahtuu sinä päivänä, kun Herra Jeesus saapuu Öljymäelle, siis sen jälkeen. Toinen Raamatun kohta, joka puoltaisi Jeesuksen tuloa, tai siis seurakunnan ylösottoa vaivanajan jälkeen, on toinen Tessalonikkalaiskirje 1:6. Kuka lukee sen? Toinen Tessalonikkalaiskirje, 1. luku, 6. jae ja 7. jae. Nyt näyttäisi siltä, että lepo tulee vasta silloin, kun Jeesus ilmestyy taivaasta. Mutta tässä puhutaan niistä ihmisistä, jotka ovat ahdistuksessa vaivan aikana. Ahdistuksella, katso oikeaksi kostaa ahdistuksella niille, jotka teitä ahdistavat. Nyt kaikki uskovathan eivät ole vaivan ajan ahdistuksessa mukana. Eino Ahonen ja Eino Manninen ovat kuolleet Herrassa ja he eivät ole mukana tässä joukossa, joita ahdistetaan. Ja niinpä tämä joukko supistuu vaivan ajan pyhiin. He saavat levon silloin, kun Jeesus saapuu Öljymäelle. Yhdessä meidän kanssamme. Siis meille on lepo kyllä tullut jo aikaisemmin, mutta nämä saavat silloin levon. Kun puhumme näistä pyhistä, niin meidän on muistettava Matteuksenkin evankeliumia lukiessamme, että kaikkien ajan pyhät tarvitsevat Jumalan sanan. Me emme saa ajatella sillä tavalla, että ennen meitä ei ole ollut yhtään mitään eikä meidän jälkeemme mitään tulee. Vaan kaikki Jumalan sanan lupaukset on annettu meille. Me olemme se maailman napa, jonka ympärillä kaikki pyörii, koko Jumalan suunnitelma. Ja sitten vain meitä Jumala käyttää. Ennen meitä on ollut Herran pyhiä ja meidän jälkeemmekin tulee. Ja jos luemme Matteuksen evankeliumin 24. lukua, niin huomaamme, että tässä puhutaan varsinkin jakeen 9 jälkeen melko lailla lähinnä juutalaisista. Esimerkiksi jae 16 rajaa melko suppeaksi tämän joukon. Matteuksen evankeliumin 24. luku ja 16 jae. Silloin ne, jotka Juudeassa ovat, paetkoot vuorille. Siis kysymys on lähinnä juutalaisista. Ja tämä toisen tessalonikkalaiskirjeenkin luku viittaisi vaivan ajan pyhiin. Niitä, joita ahdistetaan, ne saavat avun silloin, kun Herra saapuu Öljymäelle. Mutta vielä yksi kohta. Toinen tessalonikkalaiskirje, 2. luku, 1. jakeesta 3. Lukekaa nyt näitä arvostellen. Tämä ei ole nyt pakkosyöttöä. Mikä se toinen
Toinen Tessalonikkalaiskirje, toinen luku, ensimmäistä kolmanteen. Mutta mitä tulee meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen ja meidän kokoontumiseemme, hänen pitää itseänne niin, että menetätte mielenne maltin, ettekä anna niiden itseänne peljästyttää, ikään kuin Herran päivä jo olisi käsissä. Älkää antako kenenkään vietellä itseänne millään tavalla, sillä se päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu ja laittomuuden ihminen ilmestyy kadotuksen lahjaksi. Se päivä tarkoittaa aivan ilmeisesti Harmagedonin päivää. Siis Jeesuksen saapumista Öljymäelle. Ja silloin tapahtuu meidän lopullinen kokoontumisemme, siis kaikkien pyhien kokoontuminen. Silloin ne pyhät, jotka ovat aikaisemmin temmattu ylös, tulevat Herran Jeesuksen kanssa, ja ne pyhät, jotka ovat vaivan aikana kuolleet, nousevat ylös. Tämä ei puhu seurakunnan ylöstempaamisesta, vaan tämä puhuu Harmagedonin päivästä, Herran päivästä. Ja seurakunta tässä luvussa on mielestäni jakeessa 7. Laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa, jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka vielä nyt pidättää. Tämä pidättäjä lienee seurakunta, ja kun se on temmattu ylös, silloin alkaa laittomuuden salaisuus vaikuttaa, tai siis pääsee valtaan, laittomuus pääsee valtaan, ilmestyy laiton, ja hänet Herra tuhoaa sitten Herran päivänä, eli Harmagedonin päivänä. Ja jos siirrymme ilmestyskirjan loppuun, niin me emme todella näe täällä mitään yleistä ylösnousemusta ja yleistä tempaamista. Luvussa 20 ja jakeessa 4, kun on kuvattu tämä ylösnousemus, niin siinä ei ole muita kuin vaivan ajan pyhiä. Sanotaan, että minä näin niiden sielut, ilmestyskirja 20, luku 20 jae 4, jotka olivat teloitetut Jeesuksen todistuksen ja Jumalan sanan tähden. Siis tässä oli kuolema, marttyyri kuoleman kärsineet. Ja niiden, jotka eivät olleet kumartaneet petoa, siis vaivan ajan pyhiä, nämä virkosivat eloon. He virkosivat eloon ja hallitsivat Kristuksen kanssa 1000 vuotta. Tämä rajaa siis tämän joukon vaivan ajan pyhiin, ja tässä ei nouse ylös muita tämän sanan kohdan mukaan. Ja nyt kuulee, että ruoka on niin kovalta tahdot, että ei kerkki niin kuin mielemään. Joo. Sitten jälkeen niin kuin... Syömään? Niin. Aha. Ei ollenkaan. Nyt menee ihan ylinkärkeä. Ei. Aha. No, se ajatus, mitä minä nyt tässä koitan esittää, on se, että me emme näe ilmestyskirjan loppupuolella mitään yleistä ylösnousemusta. Täällä ei ole siis kerrottu sellaista, ja niinpä se ylösnousemus ei voi olla ilmestyskirjan loppupuolella. Tämä 24. jakeen ylösnousemus on rajattu käsittämään vaivan ajan pyhiä. Joo. Tässä ne heräävät kuolleista, surmataan. Ja niinpä summa summarum, eli loppujen lopuksi, tulee siihen tulokseen, että seurakunnan ylöstempaaminen ei voi olla tässä vaiheessa, kun Jeesus tulee Öljymäelle, vaan seurakunnan ylöstempaaminen täytyy olla aikaisemmin. Tätä minä olen koko ajan nyt pyrkinyt tällä todistamaan. On muutamia Raamatun paikkoja, jotka ensilukemalta näyttävät puhuvan seurakunnan ylöstempaamisesta silloin, kun Jeesus tulee Öljymäelle. Mutta tarkemmin tutkittuamme me huomaamme, että niissä ei ole kysymyksessä varsinainen seurakunta, vaan joko vaivanajan pyhät tai israelilaiset. Ja sitten ne paikat, jotka puolustavat seurakunnan ylöstempaamista ennen vaivan aikaa. Ja hän sanoi, että meille tulee kiire, jos meinaamme ehtiä seurakunnan ylösottoon mukaan, kun meni tuo välitunti vähän liian pitkäksi. Ensimmäiseksi Luukas 21:36. Joku lukee. Voimaa paikaksi, mitä tämä kaikkea, mikä tulevaa on, seisoa sinne
Nyt jos olette lukeneet Saarisalon, Koilon ynnä muiden käännöksiä, englantilaisia käännöksiä, niin niissä kaikissa on ja alkukielessä on tällainen ajatus, että saisitte voimaa ja teidät katsottaisiin arvollisiksi pakenemaan. Tämä lienee ainut kohta evankeliumeissa, joka viittaa seurakunnan ylöstempaamiseen. Yleensä Jeesus puhuu tulostaan öljymäille, mutta tässä hän puhuu, että kaikkia näitä vaivan ajan tapahtumia päästäisiin pakenemaan. Valvokaa siis joka aika ja rukoilkaa, että saisitte voimaa, ja teidät katsottaisiin arvollisiksi pakenemaan tätä kaikkia ja seisoaksenne ihmisen pojan edessä. Tämä viittaa siihen, että seurakunta katsotaan arvollisiksi pakenemaan vaivan ajan tuomioita, ja tämä pakeneminen tapahtuu ihmisen pojan eteen, siis ylöstempaaminen. Vaikka seurakunta on salaisuus tällöin, niin Jeesus yleensä puhuu evankeliumeissa tulostaan öljymäille, niin tämä noin kätketysti viittaisi seurakunnan ylöstempaamiseen ennen vaivan aikaa. Seurakunta pakenee vaivan ajan tuomioita ihmisen pojan eteen, eli se temmataan ylös. Mutta sitten selvempi sana on ensimmäinen tessalonikkalaiskirje 1:10. 1 Tess 1:10. Ja odottamaan päivästä hänen poikaansa, jonka hän on herättänyt kuolleista, vihkö, joka pelastaa meidät tulevasta vihasta. Tämä tuleva viha yleensä käsitetään, että se tarkoittaa vaivan aikaa, vihan aikaa. Me odotamme taivaista hänen poikaansa, me emme odota antikristusta, vaan Jeesusta. Hän pelastaa meidät tulevasta vihasta. Ja tämä tuleva viha alkaa ilmestyskirjan 6. luvun lopussa, niin kuin myöhemmin näemme. Ja nyt tästä vihasta, eli vaivan ajasta, Jeesus tulee pelastamaan. Mutta vielä selvempi kohta on 1 Tessalonikkalaiskirje 5. luku, 8. ja 9. jae. 1 Tess 5:8-9. Mutta me, jotka olemme päivän lapsia, olkaamme raittit ja olkoon pukunamme uskon ja rakkauden harmista ja kypärinämme pelastuksen toivo, sillä ei Jumala ole määrännyt meitä vihaan, vaan saamaan pelastuksen Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Tämä pelastuksen toivo ei tarkoita sitä, että ihminen toivoisi pääsevänsä uskoon, pelastuvansa kuoleman jälkeen. Tämä tarkoittaa ylösoton toivoa. Siis me olemme nyt jo pelastetut, mutta meidän ruumiimme lunastus tapahtuu ylösotossa. Tämä pelastus, lopullinen pelastus. Ja meidän kypärinämme on pelastuksen toivo, siis ylösotto. Ja niinpä tämä Jumala ei ole määrännyt meitä vihaan. Jos luemme tämän tekstin yhteyden kokonaan 5. luvun alusta lähtien, tämä puhuu vaivan ajan vihasta. Vaivan ajan vihasta on puhe nimenomaan ylöstempaamisen toivosta. Viha on Herran päivä. Tässähän puhutaan, kuinka tämä viha yllättää, niin kuin synnytysturmio yhtäkkiä yllättää turmio, niin kuin synnytyskipu raskaan vaimon. Siis vaivan aika yllättää tämän maailman. Mutta Jumala ei ole määrännyt seurakuntaa vaivan aikaa, vaan saamaan pelastuksen Herran Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja tämä pelastus on ylösotto. Tämä ei viittaa meidän sielumme pelastukseen, vaan ylösottoon. Sitten äsken jo viittasin tähän 2 Tessalonikkalaiskirje 2:7. Laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa. Jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Käsitetään, että tämä pidättäjä on seurakunta, ja kun seurakunta on temmattu pois, niin sitten pääsee antikristus ilmestymään. Tämä aika, missä me nyt elämme, on laittomuuden salaisuuden aikaa, laittomuuden salaisuuden vaikutuksen aikaa. Mutta kun pidättäjä temmataan ylös, silloin alkaa laittomuuden aika ja ilmestyy laiton. Ja kun laittomuus pääsee valtaan, se on jo vaivan aikaa. Edelleen aikakausien luonne
Ja talouskauden, jaan otetaan vielä ennen sitä ilmestyskirja 3 ja 10. Pelastan sinut koetuksen hetkestä. Tämä on lupaus seurakunnalle ja tämä koetuksen hetki, joka koettelee yli koko maanpiirin, viitannee vaivan aikaan, sillä tähän asti ei ole ollut mitään sellaista koetusta. Ja tästä on luvattu pelastaa. Siis seurakunta temmataan ylös ennen vaivan aikaa. Ja vielä olisi yksi Raamatun kohta. Jaa, no en minä siihen enää mene. Siihen mennään tulee myöhemmin. Aikakausien luonne on armotalouskausi, joka on samalla seurakuntatalouskausi. Tätä kautta seuraa tuomiotalouskausi, eli vihan aika. Ja vihan aika on tarkoitettu Israelin kypsyttämiseksi parannukseen ja jumalattoman maailman tuomitsemiseksi. Sitä ei ole lähetetty erikseen seurakuntaa varten. On luonnollista, että kun seurakuntatalouskausi päättyy, niin seurakunta temmataan pois. Ja seurakunta ei ole enää tuomiotalouskaudessa, jota ei ole tarkoitettukaan seurakuntaa varten. Seurakuntahan on aina ahdistuksessa, mutta niin sanottu suuri ahdistus tai yli maanpiirin tuleva koettelemus on tarkoitettu muita kuin seurakuntaa varten. Se on tarkoitettu Israelia ja jumalatonta maailmaa varten. Ja jo tämä talouskausien luonne puhuu, seurakunta ei ole suuressa koetuksessa. Edelleen Noa meni ennen vedenpaisumusta arkkiin ja sitten tuli vedenpaisumus. Tai oikeastaan on sanottu kyllä myöskin näin, että tämä Eenokin ylöstempaaminen kuvaa seurakunnan ylöstempaamista ja Noa kuvaa Israelia, joka säilyi tuomioiden keskellä. Mutta kyllähän Noa kuvaa myöskin yksityistä kristittyä, mutta siinä tapauksessa hänen kokemuksensa kuvaa meidän kastettamme. Lootista sanotaan ensimmäinen Mooseksen kirja 16. Anteeksi, 19.22. Ensimmäinen Mooseksen kirja 19.22. Pakene nopeasti sinne, sillä minä en voi tehdä mitään ennen kuin olet sinne saapunut. Siis Sodoman ylle eivät tuomiot voineet tulla ennen kuin Loot oli saapunut turvapaikkaan. Samoin Jumala ei voi tuomita maailmaa niin kauan kuin siellä on seurakunta pidättäjä. Vasta kun seurakunta on saapunut sinne, siis temmattu ylös Kristuksen kasvojen eteen, voi tuomio talouskausi maan päällä alkaa. Ja onhan täällä tietysti monta muutakin tällaista symbolista kuvaa. Me emme voi oppia perustaa pelkkiin vertauskuviin tai esikuviin. Siihen täytyy olla muut Uuden testamentin kohdat ja niitä 2-3 yhtä pitävää. Mutta esikuvat sitten vahvistavat, jos olemme oikeilla raiteilla. Tässä ovat nyt pääosiltaan ne kohdat, jotka puoltavat seurakunnan tempaamista, ylöstempaamista ennen vaivan aikaa. Mennään välitunnille.